Eli mä oon Raimo Lovio, Lähienergialiiton puheenjohtaja, Aalto-yliopiston professori ja vedän myös tutkimushanketta SET, joka on tässä yhtenä järjestävänä tahona. Ja tämän tilaisuuden tarkoituksena on tavallaan yhdistää kaupungin ihmisiä, poliitikkoja, yritysihmisiä, minkälaisia ideoita heillä on, ja sitten myöskin ihan tavallisia ihmisiä, minkälaisia ideoita heillä on. Ja meillä on suhteellisen tiivis ohjelma. Ohjelma on siis sen kaltainen, että me kuullaan lyhyt kaksi alustusta. Ensin kaupungin puolelta, mikä on ympäristö- tai energiakysymysten tila, sitten tutkijapuheenvuoro, ja sitten meillä on kolmen arvovaltaisen paneelin osallistujan, eli Tatu Rauhamäen, Pertti Arajärven ja Emma Karin paneeli, joille kysymyksiä esittää nyt tässä tapauksessa alkuvaiheessa yritykset, joilla on tarjota teknologiaa. Ja se, miksi tämä on mun mielestä luonteeltaan hyvässä mielessä ideointipalaveri, on se, että paitsi että Helsingin kaupunki sinänsä on hyvin saavuttamassa energiatavoitteita, niin sitten tämän kaupungin omistama Helsingin Energiahan on tunnetusti edennyt valtuuston viitoittamassa suunnassa, mutta juuri tänään luin sitten Helenin vuosikertomuksesta, että se valtuuston 2015 joulukuussa tekemä päätös, jossa Hanasaari suljetaan ja kehitetään vaihtoehtoisia ratkaisuja, että Helenin osalta vielä monet asiat ovat auki, mikä se korvaava ratkaisu tulee olemaan, ja seuraavia päätöksiä tullaan tekemään vuosikertomuksen mukaan vasta 2019. Ja osallistuin myös Helenin tilaisuuteen tässä muutama päivä sitten lämpöpumpputeemalla, ja sielläkin kävi ilmi, että selvää kuvaa siitä, millä tavalla Hanasaaren hiilivoimalan sulkemisen jälkeen, miten se korvataan, niin sitä ei oikeastaan ole vielä kenelläkään, vaan se on avoin. Ja sen takia meillä on ikään kuin tämmöinen avoin keskustelutilanne, että tarvitaan uusia ehdotuksia. Nyt Helenin kannalta tietysti on paljon muitakin energiakysymyksiä, kuten liikenteeseen ja asumiseen, että Helen ei ole tässä nyt ainoa. Mutta tämä olisi mun mielestä tämän tilaisuuden henki löytää ja keskustella mahdollisista uusista ideoista.